Näin se on. Hallitus on kaatunut ja elämä täällä Suomessa on siis epävarmaa ja ulkona vallankumoukselliset tuuletkin puhaltelevat jo uhkaavalla lailla. Kyllä. Mä oon täällä YouTubessa on muutkin tehnyt näitä vaalikoneita ja hirveitä 2-3 tunnin vauhtia. Meikäläinen teki Hesaria ja ISää, jotka oli samassa, niin tossa toissa viikolla, kun oli hiihtolomaa viikko, niin mulla meni varmaan ainakin 10 tuntia niihin molempiin. Kun ne oli ekat vaalikoneet, niin siinä oli asioita, mistä piti jopa itse lukea vähän, että miten nämä nyt menikään. Ja no, ne pirun hyvin tietysti tarkkaan mietin ja kommentoin siihen ja laitoin kunnon perustelut. Ja hyvin on kavereita, mulla on 10 ihmistä ainakin tullut sanoa, että mä oon ollut niille Hesarin koneessa eka. Sitten Alma Median koneen tein tässä viikolla. Eilen tein sitä 4 tuntia. Siinä 12 kysymystä otti tämän verran aikaa. Ja täten, koska tämä on nyt tehty jo 3 vaalikonetta, niin jätin tämän Ylen viimeiseksi. Ja teen nyt tästä vaalikonevideon, koska tavallaan linjani ja tämä vaalikone vastaus on minulle vähän selkiytynyt tässä ja tavallaan tämä tulee nyt vähän lutvikkaammin luultavasti tämä viimeinen, niin siksi tästä tehdään nyt video ja mitä vähän kattelin, niin Ylellä on aika hyvän oloinen vaalikone. On aika filosofisia kysymyksiä ja nehän sopii mulle, koska viikon päästä minäkin olen filosofian ylioppilaskokeeseen osallistunut. Tässä on tää mun flyeri tosiaan. Tästä on varmaan ämmit kähissy. Tosiaan näin hienosta tuotteesta on kyse. Ja edelleenkin, jos täällä Uudenmaan vaalipiirissä on halukkaita jakajia, niin tossa olisi vielä semmonen 1500 kappaletta varmaan jakamatta, niin ottakaahan yhteyttä, jos kiinnostaa. Mie laitan nyt kuvan tänne. Ihan samanlainen hyvä kuva kuin muissakin vaalikoneissa tuolta isäni ottanut. Noin. Kivistön uudelta alueelta. Laitetaan se menemään. Hieno kuva. Sitten mä en, nyt kun mä oon niin hidas varmasti tässä, niin mä en rupea nyt kirjoittaa noita mun perusteluita, vaan mä ajattelen, että me tehdään tää nyt silleen tämä vaalikonevideo, että mä selitän teille nämä kaikki tai ainakin osan. Ja sittenhän siinä samalla mä sitten ikään kuin löydän sitten ne linjat, joita sitten voin itsekseni tässä kirjoitella vastauksiksi. Eli tosta me lähdetään nyt. Nämä on aika jänniä, nämä pitäisi olla vaalilupauksia. Vaalilupauksia. Täällä on ihmisiä. Me poliitikot, kun me ollaan tässä kansalaisten keskuudessa, niin me joudutaan sietämään näitä kanssa ihmisiä. Mä tuossa Ylen jutussa tuosta Sipilän hallituksen hajoamisesta, mikä oli aika tällainen laskelmoitu varmaan PR-temppu häneltä. Eihän siis yritysmaailmassa, niin eihän sinne kukaan tuu silleen 10 vuodeksi. Tee jotain projektia ja homma kusee ja rahaa on mennyt. Ja sitten lopussa otetaan loparit ja sanotaan, että sori, tää on ainoa suoraselkäinen ratkaisu asiaa lähteä kiltisti lätkiä, se maailma tolleen oikeastaan toimii. Et mä en oikein tiedä, mikä tää logiikka on nyt, tämä tulos tai ulos. Et mun mielestä olisi suoraselkäistä kantaa vastuuta todeta, että nyt kävi näin. Mutta joka tapauksessa Ylen jutussa luki, että tää voi nyt poikia tällaista vaikka minkälaista protestimielialaa, niin vaikka tää Veeti Salon jytky voi olla esimerkiksi yksi osoitus tästä tulevasta protestimielialasta. Mutta joo, vaalilupaus. Tässä on hyvä tällainen 250 merkin raja. Tuolla oli 500 merkkiä tuolla Hesarissa ja Malmalla ei ollut rajaa ja siitähän minä tykkäsin, koska sai kirjoittaa pitkään, mutta vaalilupaus on aina mielenkiintoinen kysymys. Mä voisin tehdä noi ja esitellä ne sitten. Mä kirjoitan ne nyt, niin nämä taustatiedot on niin kuin valmiiksi. Vaalilupaus on sille aina mielenkiintoinen kysymys, koska on aika huono niin kuin lähtökohta antaa vankkoja tällaisia imperatiivisia vaalilupauksia, että minä teen tämän, tämän, tämän ja tämän, koska aina siellä demokratiassa pitää niiden muiden kanssa miettiä niitä juttuja, että tavallaan eihän siellä kukaan yksin niitä päätöksiä sorva. Sehän on hirveän monesta asiasta kiinni, minkälainen hallitus sieltä sattuu tulemaan ja ynnä muuta, niin vaalilupaus on filosofisena käsitteenä aika hataralla pohjalla. Mutta joka tapauksessa
kansa tykkää näistä lupauksista, vaikka ne ovat todistettavasti melkein aina tulleet petetyiksi, niin minäkin siis annan tässä 3 lupausta. No niin, hyvät ystävät. Tosiaan tunnin saa tähän alkuhömppääkin menemään, että minä tiedän tosiaan, että tämä on vaikeaa mulle. Eli minulla on kuva, minulla on 18 vaalilupauksia, nyt lähtee tästä. 1, vaalilupaus 1. Mä laitan tämän kameran vaikka tuohon, niin saatte sitten lukea. No niin. Sitovia lupauksia on filosofisesti vaikea antaa. Politiikka, kun on muistakin kiinni. Mutta ehdottomasti aion pysyä omassa kannassani päätöksenteossa. Minä en ole SAK:n, eli Suomen ammattiliiton keskusjärjestön, tai EK:n, eli elinkeinoelämän keskusjärjestön poliittinen jaosto, vaan kansalle vihreä edustaja Veeti Salo. Tämä haluan nostaa esille, koska tämä on mun iso kilpailuvaltti. On paljon ihmisiä, jotka ei politiikasta ole niin perillä, ja toisaalta tähän äänestämiseen liittyy tällaisia skismoja eri puolueisiin, mitkä vaikuttaa, ja ylipäätään se, että tämä puoluesysteemihän on yksiselitteisesti huono. Eli tosiaan niin kuin, ei ihmiset mieti sitä, niin kuin, just sitä tulosta samalla tavalla, enemmän vaan sitä puolueen menestystä ja että äänestäjät tykkäävät ja näin. Et sen takia olisi hyvä tehdä tämmöistä toimintakulttuuria. Tämä Liike Nyttikin niin leikkii sellaista individualistista puoluekurin ulkopuolista projektia, mutta toisaalta Liike Nyttikin kuvataan niin kuin yhtenä poliittisena järjestönä jonkunlaisena keskiarvolaskentana tässä esimerkiksi Hesarin vaalikoneessa, eli heidätkin niputetaan loppujen lopuksi yhteen, jotta sellaisia kommunistejahan nekin on, koska nehän toisten äänillä yrittävät päästä läpi. Minä olen näiden vaalien harvinainen erityinen henkilö, koska minä ihan omilla äänillä aion omalla työlläni tässä pärjätä ilman mitään näitä poliittisia puolueita, mitkä saa jumalattomasti verovaroilla tukea. Ja mun mielestä, mikä kunnallistasolla on toiminut monessa kunnassa hyvin tämä sitoutumaton kulttuuri, niin pitäisi tuoda tänne eduskuntaakin. Ja tässä seison, niin kuin Veltto tuossa laulo Virtanen äsken. Toinen vaalilupaus. Edistän Suomen luopumista fossiilista polttoaineista, tuen paikallisen energiatuotannon edellytyksiä esimerkiksi aurinkoenergiaa maalämpöpumppujen verohelpotuksella. Valtion tulee tukea alan tutkimusta ja kehitystä, kasvavat markkinat odottavat. Näinhän se on. Kun politiikasta puhutaan, niin pitää puhua aina taloudesta, vaikkei välttämättä kaikkia huvittaisikaan se. Ja minun mielestähän se on niin kuin oikein hyvä, niin kuin talous on hyvä oikein väline tehdä myös ekologista politiikkaa. Mun mielestä, kun mä oon nyt tässä seurannut viime aikojen keskustelua, niin ikään kuin monet vihreät ajattelevat vihreässä puolueessa, tuntuu vähän siltä, että heille kuin tämä meidän talous olisi ikään kuin joku tämmöinen vähäpätöinen ulkoisvaikutus, mikä on tässä politiikassa vähän niin kuin semmoinen asia, mihin ei kannata kiinnittää huomiota, koska se ei ole prioriteettina niin korkealla kuin ympäristö. No se on ihan totta, mutta mun mielestä on taas hyvin niin kuin vastuutonta tehdä tämmöinen linjaus, että ikään kuin taloudella ei tätä maailmaa joka tapauksessa johdettaisi, oli prioriteetit mitkä hyvänsä, niin ainoastaan oikeasti tehokkaalla taloudellisella ohjauksella ja verotuksella ja muulla voidaan muuttaa asioita. Ja mikä on nyt ollut talouskasvun puhetta, niin olen siitä samaa mieltä, että meidän täytyy kehittää, meidän täytyy suunnitella ja pitää pistää taloustieteilijöitä ja muita fiksuja ihmisiä miettimään, että miten me voitaisiin tehdä tällaista taloutta, joka pitäisi ihmisten hyvinvoinnin hyvänä, mutta ei lisäisi niin kuin tällaista niin kuin luonnonvarojen selvää kulutusta. Mutta tämä nimenomaan sit vaatii myös niin kuin täysin uudenlaista lähtökohtaa tähän asiaan. Nyt taas nämä vihreiden nuorten esimerkiksi puheet siitä, että talouskasvu pitää nyt lopettaa, koska meidän hyvinvointi ei enää liity siihen, ja sitten samalla nämä samat ihmiset vaatii perustuloa ja vaatii julkista terveydenhuoltoa, vaatii koulutusta, vastustaa hallituksen jokaista leikkausta kategorisesti. Ei ole siis mitenkään niin kuin loogis-matemaattisesti järkeviä puheita, että puhuvat ristiriitaisesti, eli ei sitä niin kuin hyvinvointivaltiotakaan nykysysteemillä pidetä yllä ilman tätä talouskasvua. Eli nämä vihreät ikään kuin tuntuu, että ne haluaa niin kuin jomman kumman voi ehdottomasti ottaa, mutta nyt on vaikea ottaa molemmat, koska meidän hyvinvointi valitettavasti on aika tiukasti sidoksissa, niin kuin, ei ehkä yksilöiden elämäntasolla niinkään tähän talouskasvuun, mutta
näin kokonaisuutena, niin kyllä tämä meidän valtiosysteemi vaan hyvin pitkälti pyörii sillä. Mutta tämä ei nyt ole mikään Vihreiden liiton kritiikki. Mä oon ihan samaa mieltä tästä kasvuajattelusta, että sitä pitää kyseenalaistaa, sitä pitää lähteä ajattelemaan. Ne on hyviä kannanottoja, mutta ne on sellaisinaan, niin ne on hyvin järjettömiä ja siksi toivon niin kuin äänestäjiltä niin kuin valppautta, että esitetäänkö loogisia mahdottomuuksia. No joka tapauksessa, koska taloudesta täytyy aina puhua ja se on ihan hyvä asia, niin siinä on niin kuin vihreiden ajattelijoiden pitäisi ajatella niitä kysymyksiä myös. Että sitä ei voi vain yksinkertaisesti jättää semmoiseksi sivuhuomioksi. Ja mikä Suomi voi tehdä? Suomen pitää tietysti pitää huolta näistä meidän eliöstöstä. Nyt tuli eilen tämä raportti, paljon tärkeämpi tosiaan uutinen kuin tämä hallituksen kaatuminen. Niin oli tämä, että Suomessa esimerkiksi hömötiainen on tämmöinen hyvin tavallinen metsälintu, niin erittäin uhanalaiseksi on nyt luokiteltu. Et meidän täytyy totta kai pitää huoli tästä meidän omasta elinympäristöstä Suomessa. Meidän pitää päästä irti fossiilisista polttoaineista ja rakentaa tällaista rikkaa yhteiskunnan, niin meillä on mahdollisuus rakentaa uudenlaista systeemiä ja loppujen lopuksi meidänkin yhteiskunnan niin kuin saattaminen vaikka hiilineutraaliksi, niin ei ole mikään välttämättä taloudellinen este siinä, vaan se on enemmänkin poliittinen tahtotila kysymys. Tai sinänsä, että kyllä meillä on ratkaisuja, mutta mitä Suomi voi tehdä sen lisäksi, että meidän täytyy pitää omasta tontista huolta, mun mielestä vielä enemmän kuin nyt, niin kyllä se on vaan faktaa, koska Suomi on pieni maa, ja me tarvitaan, Suomi on joka tapauksessa vientitalous, jos nyt hypoteettinen asetelma on se, että me halutaan pitää hyvinvointivaltion, niin se tarkoittaa sitä, että meillä pitää olla vientimarkkinoita, vaikka se voi jostain vihreästä kuulostaa nyt kamalalta, mutta toivottavasti käyvät joku päivä tilastokeskuksen sivulla ja huomaavat, että kyllä tämä meidän hyvinvointivaltio on vaan kaikkea muuta kuin vihreätä sinänsä, että tämähän on täysin saastuttavan teollisuuden viennillä ja ylijäämällä rahoitettu systeemi. Yhtä lailla kaikki sosiaaliturva on kaikki niin kuin täysin tällaisen korkean teollistumisasteen tuotetta, että ihmiset ei näe myös sitä yhteyttä tässä. Mutta siihen ottamatta kantaa, vientitalouttahan tämä Suomi tarvii. Meillä on osaamista, on yliopisto, ammattikorkeakoulu, on kehitystä, on yrityksiä, jotka tekee. Ei tämä Suomi niin kuin paperilla tai lumeauraamisella niin kuin lähde tästä menemään. Me ihan selvästi ollaan vaikeassa tilanteessa, kuitenkin meidän on kasvanut valtion velkaantuminen, niin tämä vihreä tekniikka, niin olkoon kuka mieltä hyvänsä asiasta, itsekään otan nyt kantaa tähän sinänsä, että haluanko itse näin, mutta joka tapauksessa, koska asia nyt vaan on silleen, että tekniikka kehittyy jatkuvasti ja maailma kehittyy siinä mukana, niin meidän täytyy sitten vaan todeta, että maailman tulevaisuuden kannalta sillä on myös hyviä puolia, koska meidän tämänhetkinen tekniikka pohjautuu tämmöisiin 100 vuotta vanhoihin juttuihin, niin kuin polttomoottori ja kaikki muu tällainen. Niiden aika vaan yksinkertaisesti tämmöinen kulttuurievoluutio, tekninen evoluutio vähän niin kuin karsii ne pois siitä. Ja tähän meidän pitää tarttua, ne kiinalaiset ottaa nämä markkinat joka tapauksessa. Meidän pitää nyt miettiä, miten me saadaan tehtyä energiaomavaraisia taloja, tehokkaita aurinkopaneeleja. Joka tapauksessa 15-20 vuoden aikaperiodilla niin ei ole mitään sähkölinjoja. Suomessa käytetään jumalattomasti julkista rahaa, investoidaan johonkin helvetin sähkölinjoihin, kun todellisuudessa kukaan ei mitään sähköä osta mistään tehtaasta 20 vuoden päästä. Herran jestas sentään, kaikilla on nolla energiatalot ja kaikilla on aurinkopaneelit tulee kattoihin integroituna, kaikilla on maalämpöpumppuja. Ja tekniset laitteet on niin jumalattoman energiatehokkaita, että sinne monitori pieraseen, niin se säksättää 2 viikkoa. Että kyllä tässä tekniikassa vaan nyt paljon hyvää on, ja siksi tämä on meidän juttu, että mitä Suomi voi paljon tehdä maailmalle, niin syytää tätä tavaraa ja tällaista tavaraa. Että ei me voida niin kuin ajatella, että ei mitään sellaista kulutushömppää, sellaista ei. Mä en mitään puhelinmarkkinoita kaipaa hevon vittuakaan, vaan just tällaista tekniikkaa, jolla että se on niinku eettisesti kestävää, sillä voi saada sitä kuuluisaa rahaa. Sitten vaalilupaus 3 on tämmöinen. Teen toisesta asteesta maksuttoman ja perun koulutusleikkaukset. Asetetaan hiilitulleja ja ohjaavia kulutusveroja, joiden tulot laitetaan nuoriin. Syrjäytyminen on vakava ongelma ja koulutuksen taso on laskenut. Nuoriin tulee investoida välittömästi. Vittu, että nämä on järjettömiä nämä siis poliitikot, kun ne ensin sanoo, että nuorissa on tulevaisuus ja kyllä tuolla maakunnassa lasit kilisee työväentalolla, että perkele. Ja kaikki hallitukset on leikannut
niin kuin nuorilta. Tai en mä tiedä, onko kaikki leikannut, mutta edellinen nyt ainakin hyvin voimakkaasti. Ja kyllä mä sanon, että varsinkin ammattikoulussa kuulostaa aika pahalta, että mitä just kuuluu tuolta niin kyliltä, niin että perjantaisin ei kouluu. Just juttelin tässä viikko sitten, kun olin jakamassa flyereitä muutama amiskaverin kanssa. Sanoin, että opettajat ei tiedä hevo helvettiä, mitä niiden pitäisi tehdä. Ne sanoo, että tehkää jotain, niille on mitään käsitystä, mitä pitäisi tehdä, niille on ammattitaitoa, niitä ei näy, ne on jossain missä lienee. Sitten on näitä helvetin etäopetusta. Sieltä on leikattu kuitenkin joku, onko se jotain yli 200 miljoonaa peräti. Ja jolla aloilla on lähiopetuskin puolittunut jopa 90-luvulta, niin eihän tällaista yhteiskuntaa voida kestävästi rakentaa, missä niin kuin nuoret, varsinkin kun nuori on yhä vähemmän, niin niihin niin kuin yhä enemmän pitäisi panostaa, että ne pitäisi tätä Suomea yllä. Niin jos jumalauta puolet ikäpolvesta käy ammattikouluun ja ne valmistuu sieltä ja ne ei osaa niitä asioita, mitä siihen ammattiin kuuluu, niin on kyllä todella lyhytikäisiä säästöjä. Tämähän aiheuttaa tällaisen ikävän tilanteen, mikä ei kuulu Suomen hyvinvointivaltioon, mutta et periaatteessa näistä, ketä sit valmistuu, niin pahimmillaan tulevaisuudessa ihmiset menee ostaa jotain lisäkoulutusta. Luultavasti sitä tapahtuu jo. Eli tääkö on nyt sitten taas sitä ilmaista koulutusta. Joka tapauksessa maksuton toinen aste on, se on pieni investointi. Mä oon monilta poliitikoilta tätä kuullut, tää ei ole mun idea, mutta tää on ihan totta, että näinhän se pitäisi olla. Että toi lukioiden kirja, kun mä itse oon lukios, niin tää on silleen tuttu homma. Noi kirjathan maksaa osa ihan perkeleesti. Ja se, että niitä painoksia uusitaan, niin se on niinku pelkkää rahastusta. Ei siinä ole mitään järkeä, jos 2-3 vuoden välein tulee joku uusi paino, siellä muutetaan jotain jumalauta lausen muotoa, lisätään joku ajankohtainen esimerkki, ja sitten 40 maksetaan sitä pilsankirja. Asiat on niin kuin hyvin pitäviä, puhumattakaan sitä filosofiasta, mikä on ollut 2500 nyt samaa melkein. Ja tabletkoulu on hyvä, vaikka nuoret ei tykkää, että mä oon melkein omista kavereista ainoa, kuka tykkää tabletkoulun sisällä tietokoneessa oppikirja. Mä oon sillä lukenut jo yhteiskuntaopista yhden L itselleni, niin mä tykkään tabletkoulusta, se on edullinen, siinä on lisenssi, joka kestää, sitä ei voi kyllä myydä, mutta se maksaa sellainen 11,5 euroa yksi kirja, on hyvin kilpailukykyinen hinta. Ja se on sellainen interaktiivinen, ne lisää sinne ajankohtaisia linkkejä, kun tulee hallituskriisi, tulee jotain. Mä luulen, että pari viikon päästä YH1-kirjassa on jo tästä eilisestä tapauksesta jotain. Ne lisää sinne juttu, ne muuttuu koko ajan, ei kukaan osta mitään paperisia kirjoja kalliin rahalla. Ja tää on moneen idea ollut, että pitäisi kehittää tämmönen avoin lähdekoodi, että se olisi julkista kirjaa ja sit sitä luettais. Se olisi siellä, sitä muokattais, se olisi ilmanen, se olisi avoin, kaikki saisi lukea. Sit se on oikea tyyli. Nyt jos me tehdään tällaisessa, nyt mä puhun vaan lukion näkökulmasta, että sit ammattikoulussa tietysti on myös kirjat, mutta sit on nämä tarvikkeet ja siinähän ei ole mitään epäselvää. Sit ne pitäisi vaan kustantaa näille ihmisille ja se on todella hyvä, koska siis onhan totta, että maksuton toinen astehan on iso tulonsiirto keskiluokalle. Esimerkiksi itse olen sitä mieltä, että omille vanhemmille niin on varmasti ollut elämänsä yksi parhaimpia investointeja, kun ovat ostaneet mulle lukiokirjoja. Mutta toisaalta tämä on niin selkeä ja tasa-arvoinen uudistus, niin mä en näe sitten sit isoa syytä, että miksi me ei vaan tarjottaisi suoraan kaikille. Se olisi yksinkertainen helppo. Mutta tämä lukiokirjojen osalta niin kuulostaa vähän huonolta, jos nyt tällä systeemillä, koska sehän olisi valtava kuppaus näille kirjamafioille niin kuin yhteiskunnan varoja. Et siksi tätä lukioiden kirjasysteemiä pitäisi ehdottomasti muuttaa siihen suuntaan, että se olisi avoin, koska tämä olisi näille Otavalle ja näille muille roistolle niin aivan mainiota, että valtio sitten rupeisi heille siirtämään tätä varallisuutta. Mutta tämä koulutus on yksi teema. Mä oon nostanut tässä flyerissa, mitä täällä Vantaalla on jo monet ja Espoossakin saanut. Varmaan jotkut onnekkaatkin siellä jopa katsojissa. Niin tässä just lukee, että kestävä kehitys on velvollisuus, henkisen rikkauden tuoja, innovaatio lähde kyllä. Ei voida pelkästään ajatella, että jos me oikeasti kehitettäisiin tässä maailmasta meidän henkistä tätä päätä, eikä vaan sitä tuolla Jumbos ja Myyrmannissa juoksuu jonkun roinan perässä, niin tässä on niin kuin mun mielestä ihmislajikin voisi voittaa. Ja sitten tämä innovaatiokysymys, mikä mainittiin äsken, että tämä on niin kuin tämä Suomen talouden suunta. Sitten tämä loppu pakkoyksityistämiselle, niin kuin nähdään nämä Esperi-Caret ja muut, niin ei se niin kuin toimi vaan, että annetaan ihmiset näille suurherroille sit potkittavaksi. Tästä oli tämä sote-kritiikki, joka nyt tietysti ei ole enää niin ajankohtainen video, kun sote on nyt kaatunut tältä osin ja vaikea tilanne ja seuraavalle eduskunnalle työtä. Sitten leikataan turhia yritystukia, tuetaan pienyrittäjyyttä. Mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että tämä talouden globalisaatio on tavallaan ihan hyvä ilmiö, mutta tämä on myös aika julma jotenkin maailma, että
me vaan ostetaan kaikkia kiinalaisia edullisia surkeita hyödykkeitä, jotka tehdään jossain massatuotantona tehtaassa, missä ei välitetä mistään ympäristöasioista mitään. Huonoja, kestämättömiä tuotteita tulee sieltä ulos. Suomessa kuitenkin pitäisi tukea suomalaistyötä ja mä oon sitä mieltä, että kun meidän kuitenkin tällä hetkelläkin pienyrittäjät on tosi iso osa, niin kuin yhden, kahden ihmisen yritykset meidän kansantaloudessa, niin kuin ketkä työllistyy, ja se kasvaa tulevaisuudessa, se tulee kasvamaan oikeasti, että ei ihmiset enää ole silleen palkollisena jossain firmassa, vaan ne oikeasti on freelancereita ja vaihtaa paikkaa ja tekee projekteja ja muuta. Ja siis Suomessa kuitenkin, kun maksetaan näitä perkeleen yritystukia niin kuin jollekin Viking Linellekin, jumalauta, ihan hirveät rahat, sellaisia saastuttavia purkkiä rakennetaan jossain Kiinassa ja sitten viedään ihmiset tonne Itämeren keskelle ryyppäämään ja jätevedet lasketaan sinne ja hylkeet tukehtuu johonkin saatana kondomeihin ja johonkin ripuliin. Niin kyllä tollaisia yritystukia, niin niitä maksetaan monta miljardia, että jos ne leikataan pois, niin kyllä niille rahoille parempaa käyttöä löytyy kuin tukea tommosia kannattavia lafkoja. Ja jos eivät Viking Linet kannata, niin se on sitten minun mielestä vaan hyvä asia. Ja niitä voisi sitten tukea sillä, että pienyrittäjä esimerkiksi tämä ALV-velvollisuusraja, mikä on se 30 000, ei kun siis on 10 000 euroa nyt, niin se voisi olla 30 000 euroa. Tukisi vähän enemmän sitten sitä yrittämishommaa ja totta kai perustulohan parantaisi tätä yrittämisen kannattavuutta, koska siinä olisi sitten se perusturva sillä yrittäjällä, että kun se tekee sen jutun ja aloittaa sen lafkan, niin vaikka sillä kusisi ekat pari kuukautta, niin silloin olisi joku toimeentulo ja turva takaamassa. Nykysysteemillä, kun sä saa sieltä ekan tilin sieltä firmasta, niin sille tulee heti karenssia, että nyt et saakaan enää tätä työttömyyskorvasta. Sitten menee pari kuukautta huonosti ja sitten ei välttämättä rahaa tipu, kun on karenssit. Niin ei se tue yrittämistä. Ja tämä on myös taloustieteellinen kysymys, koska no tietysti rahtikustannukset on iso ympäristökysymys, mutta on mun mielestä myös se, että kyllä se nyt usein on silleen, että vaikka tällaiset kotimaiset tuotteet on kalliimpia, niin kyllä ne nyt yleensä vaan loppujen lopuksi tulee edullisemmaksi sillä, että ne kestää pidempään. Ne on laadukkaasti tehtyä ja tietysti työllistää ihmisiä. Ja onhan se paljon kivempi, että meillä olisi tämmöinen elävä kulttuuri, missä tehtäisiin erilaisia tuotteita, kuin että 2 miljardia ihmistä maailmassa käyttää täsmälleen samoja asioita. Mun mielestä se on mitään kaunista. Ja tämä on myös kysymys siitä, että mikä on talouden niin kuin elastisuus, ja kysynnän ja tarjonnan välinen suhde, koska eihän suuryritykset, jotka tekee koko maailman markkinoille tavaraa, niin eihän ne saa mitään kysyntäsignaaleja hevon vitustakaan. Nehän vaan keksii, että tehdään tommonen tuote ja tehdään sitä nyt 12 miljoonaa ja myyvää sitä, ja jos ne topit ei mene kaupaksi, niin ei niitä alelaariikaan vielä, poltetaan ne loput 2 miljoonaa toppia sitten tuolla tehtaassa. Mutta jos joku ihminen oikeasti on siinä pienessä lafkassa, istuu siinä toimistossa ja siinä on se tuotantoyksikkö, niin se oikeasti, se ehkä vähän pikkasen paremmin mukailee sitä, että mitä ne ihmiset tarvii. Ja vaikka se on totta, että isot tuotantoyksiköt oikeasti niin kuin tuottaa energiatehokkaasti ja resurssitehokkaasti, se on totta. Mutta toisaalta täytyy muistaa, että pienyrittäjät on monesti palvelualan yrittäjä. Tämä on tärkeää, koska joka tapauksessa meidän pitäisi ohjastaa tätä yhteiskuntaa sellaiseen suuntaan, että ihmiset kuluttaisi palveluita mieluummin tällaista jotain tuohon päähän liittyvää tai omaa hyvinvointia, kuin pelkästään sitä ostelua ja shoppailua. Tietysti se shoppailu, niin se on virhepäätelmä kuvitella, että se pyörittäisi tätä meidän taloutta. Se ei pidä paikkansa, että meidän shoppailuhimot olisi tässä se kysymys nyt. Mutta ylipäätään se on maailmalle ja ihmiselle huonoa toimintaa. Täällä meidänkin talossa on paljon tavaroita ja ei se mua niin kuin mun päivää paranna. Niin. Se palvelualat on kuitenkin sellaiset, mitä pitäisi kasvattaa. Ja toinen juttu on se, mitä ainakin Risto Linturi on puhunut, tunnettu tulevaisuustutkija, että joka tapauksessa, niin kun tekniikka kehittyy ja tulee automatisaatiota ja robotisaatiota ja ynnä muuta, niin tavallaan nämä tulee mahdollisesti hälvenemään nämä volyymiedut. Eli se, että kun on joku iso tehas tuottaa tehokkaasti tavaroita, niin mahdollisesti nämä uudet tekniikat tekee semmoisen tilanteen, että ne edut vähenee, että se ei olekaan enää niin, kuin niin resurssitehokasta, että kun olisi pieni tehas versus iso tehas, että nämä niin kuin tekniikat muuttaa sitä. Että sinänsä mä näen kyllä tämän paikallisen tuotannon kysymyksen kyllä ehdottomasti niin kuin ympäristökysymyksenä,
Mun mielestä hyvä esimerkki, mikä olisi kuluttajien omasta valinnasta kiinni, mutta ymmärrän toki, että tämä on kustannustehokkaampaa, mutta siis leipomoala on mun mielestä hyvä esimerkki. Et ennen joka kylässä tai pitäjässä vähintään oli oma leipomo, joku ihminen työllisti itsensä ja muutaman muun siinä. Siinä oli se heidän leipä ja oli tällaisia erilaisia leipomoita eri puolilla, näin ne toimi. Niin mehän eletään suoraan kuin jossain Neuvostoliitossa. Täällä Suomessa varmaan nyt on suunnilleen noin kolme kiinteistöä, missä tehdään leipää kansalle. On Oululainen ja Vaasa ja Fazer ja muutama pikkunen keskisuuri siinä kärvistelevät. Tehdään leipää jossain saatana Oulussa ja tuo tänne pakastettuna ja sitten sulatetaan tonne kauppaan. Sitten on Hangosta nuorkamia sitä samaa leipää latvialaisista ja liettualaisista jauhoista, mitkä on pakkokypsennetty sillä yhdellä helvetin pahalla myrkyllä. Niin tällainen tämä maailma nyt sitten on, ja tämä on verotuspolitiikka, tämä on myös poliittista tahtoa. Tämä on markkinataloutta, mutta ei tarvi olla kummonen niin kuin asiantuntija. Herra Marxkin tiesi jo tänne, että tällainen vapaa markkinatalous tulee joka tapauksessa johtamaan tähän keskittymiseen, ja ei tässä suomalaisessa yhteiskunnassa mitään paljon muuta olekaan. Mutta siinä oli vähän flyerista asiaa, jatketaan tätä esittelyä, mitä mä oon vastannut tänne. No niin, mikä on hyvä puolue? Mä laitoin, että jos on hallitusneuvottelut, haluaa jonkun puolueen kanssa, mä laitoin Vasemmistoliiton. Mä pidän Vasemmistoliiton ympäristöpolitiikasta jopa enemmän kuin vihreistä, koska Vasemmistoliitto ajattelee asioita vähän sen talouden näkökulmasta ja isosta kuvasta. He ajattelee oikeasti näitä globaaleja asioita, isoja pyöriä, mitkä pyörii meidän markkinatalouden systeemejä. Heillä on niin kuin hyviä ympäristölinjoja, intohimoisia. Heillä on myös vahva käsitys siitä, että tämä vaatii tosi isoja muutoksia erilaisissa rakenteissa. Toisiksi on sitten vihreät. Vihreät on hyvä puolue, mutta mä en ehkä tavallaan aina samaistu siihen, koska välillä se valitettavasti vaikuttaa vähän semmoisesta stereotyyppiseltä soijalatteporukalta, että mennään tuolla jossain kallios pinkilijopolla ja sitten paheksutaan jotain Kehä kolmosen ulkopuolella asuvia maalaisia ja muita. Et sinänsä minä tämmönen lande-vantaalainen ja elämästä pitkää Kouvolassa ja Heinolan perämetsässä aikaa, niin viettänyt ihminen ja siellä paljaan jaloin omaakin kasvimaata talikoinen, niin kääntänyt henkilö, niin siinä kalastellutkin silloin, kun kalastusta harrastelin ja kaloja söin onnessani ja jotenkin ajattelen asiaa. En nyt mitenkään demonisoi vihreitä, siellä on paljon hyviä, niin kuin vaikka Oulun vaalipiiristä Mika Flöitti tai Lapin vaalipiiristä Riikka Karppinen, niin todella, todella on jotenkin ratkaisukeskeistä ja semmoista niin kuin laaja-alaista ajattelua, ei mitään semmoista syyllistämistä, eikä vihreätkään sitä nyt välttämättä sillä lailla harjoita. Mutta kuitenkin en ole sopeutunut tähän porukkaan niin paljon, että olisin heille laittanut mailia, että pääsenkö ehdolle. En olisi varmaan päässyt, koska heidän myös maahanmuuttolinjat on toistaiseksi ollut kyllä niin epärealistisia. Et en mä esimerkiksi usko, että meidän yhteiskunnan resurssit ihan tajuttomaan maahanmuuttajien määrää riittää. Et en kyllä kannata esimerkiksi kiintiöpakolaisten määrän nostoa mitenkään hillittömästi ainakaan. Et tällaisia kysymyksiä myös. Ja sit just, että vastustetaan pakkopalautuksia tai muuta, niin sekin on vähän ongelmallista, että eihän tää, meidän täytyy joka tapauksessa jossain vaiheessa tiukentaa meidän linjaa tai tehdä siis rajanveto. Eihän me voida olla sellaisen linjalla, että me ei voida esimerkiksi palauttaa ihmisiä, kenestä me todetaan, että heillä ei ole niin kuin valitettavasti nyt syytä olla täällä. Koska tulevaisuudessa on niin paljon ilmastopakolaisia. Totta kai, jos he haluavat, että otetaan 2 miljoonaa ihmistä kerrallaan, mikä johtaa käytännössä yhteiskunnan romahtamiseen, mikä yhteiskunta ei ikinä voi kestää niin kuin tällaista määrää, ainakaan pidemmän päälle, niin se on eri asia, jos tavoite on se. Mutta mä en tiedä, onko heidän tavoite tuhota tätä yhteiskuntaa tai ajaa sitä sekaannukseen. Ja valitettavasti tulevaisuus on myös sellainen, että kun on paljon tulijoita, niin meidän täytyy tehdä tarkka rajaveto, että kenelle meillä on resurssit auttaa. Sen takia tämä jeesustelu tässä maahanmuuttoasiassa, tämä kaikki huuto siellä, että nämä saatanan rajat kiinni tyypit ja muut, ja sitten myös toisenlaiset huutelijat, että siellä on niin kuin kahdenlaista porukkaa. Ja sitä pitäisi ajatella lähtökohtaisesti, että jos me halutaan utilitaarisesti
maksimoida tässä maailmassa hyvinvointi, niin meidän pitää kohdentaa sitä rahaa ja niitä apuja sinne kriisialueelle. Sinne koulutusta Afrikkaan. Siellä väestö räjähtää jatkuvasti. Koulutusta, jos tytöt pääsee kouluun ja töihin, niin ne ei jää kotiin tekemään 16 lasta. Siis jumalauta, maailmassa on niin paljon löysää rahaa, että sitä kun ottaisi näin vähän ja laittaisi siihen, niin mä oon lukenut jostain kirjasta, että eurooppalaiset ja japanilaiset kotitaloudet käyttää vuodessa 4 miljardia dollaria enemmän rahaa lemmikkieläinten ruokiin, kuin mikä on se summa, jolla kustannettaisiin maailman lopulle lapsille koulutus. Niin on käsittämätön tämä maailma kyllä. Et jos ihan niin kuin siis käsittämätön pieni vaikka promille maailman puolustusmeno olisi puolikas siitä laitettaisiin koulutukseen tuonne Afrikkaan, niin jo muuttuisi asiat. Et onhan tämä maailma siis helvetin niin kuin masentava paikka myös, koska täällä on hirveästi helppoja ratkaisuja, mutta mikä ei niinku välillä tunnu etenevän, mutta ei se haittaa, kun mä en ole niin vakava ihminen, niin mä silti yritän tätä hommaa, että sinänsä ei pidä ottaa niin vakavasti. Mutta siis ihan oikeasti se ehkäisyneuvonta, kortsuja sinne ja sitä koulutusta ja sitten sitä rauhan diplomatiaa. Suomen pitää pysyä pois näistä saatanan natoista, mitkä on pelkästään olemassa, että nämä saatanan maailman eliitit sais myydä näitä aseita vielä maailman loppuun asti. Natokin on vaan tämmönen sotauhkaa ylläpitävä organisaatio. Paskat ne mitä auttaisi, vaikka joku sota tulisi. Tollastenkaan myös sit harjoitellaan, kirjoittelee residentti tuolla tai saatana isäntämaasopimuksia eikä eduskuntaa kuunnella. Tällaisia järjestöjä meillä toimii. Suomen pitää pysyä liittoutumattomana sotilaallisesti tässä omassa kuplassa ja unohtaa tommoset humpat. Ja Suomen pitää kyllä pyrkii siihen, että meidän oma puolustus on riittävä. Ja meillä on hyvä asema, meillä on tällainen riippumattomuus. Me voidaan Martti Ahtisaaria lähettää edelleen tonne maailmalle selvittämään näitä ongelmia. No sitähän nämä tietysti nämä monet ei tajua, nämä persut ja muut, kenen mielestä kaikki kehitysapu pitää leikata ja jäädä tänne meidän omaa keskiluokkaiseen unelmaan vaan nyt kyräilemään ja toisiaan muksimaan naamaa, että sitähän kehitysapuhan on jumalattoman iso niin kuin teko kaikenlaisen niin kuin rajat kiinni politiikan puolesta, koska sillähän niin kuin pidetään ihmismassat niin kuin kotialueilla. Ja rauhantyötä, diplomatia, siinä me voitaisiin auttaa. No niin, jatketaan tätä. Tästä tulee tämmöinen hyvä alustus, mikä voi laittaa semmosena, ja sitten tullaan tämä itse vastaus. Näin tehdään. Sukupuolesi on mies, äidinkielesi on suomi, Facebook-sivu sijainnimies 2019, ammattilukiolainen, peruskoulu, koulutus, kielitaito, ruotsia ja englantia aika huonoja, mutta ovat kuitenkin. Poliittinen kokemuksesi ei ollut sopivia vaihtoehtoja. Nuorisovaltuustoa on tässä tullut veivailtua nyt 4 vuotta. Käytä vaaleihin 1000-3000 euroa. Ulkopuolisen rajoituksen osuus 81-100%. Aivan totta. Olen saanut siis yksityisen lahjoituksen, tärkein ulkopuolinen rahoituslähde. Jan Koorelta. Jan Koore on yrittäjä ja hän on diplomi-insinööri ja perhetuttuja ja hän on minua rahoittanut 2000 eurolla tässä kampanjassa ja lain mukaisesti tässä lukee tässä minun lapussa. On hienoa, että meritoitunut ihminenkin näkee nuoressa miehessä potentiaalia. Missä valiokunnassa haluaisit mieluiten vaikuttaa? Tulevaisuusvaliokunnassa. Missä valiokunnassa haluaisit vaikuttaa toiseksi mieluiten? No ympäristövaliokunnassa. No sitten tullaan patetia. No niin, miksi juuri sinut pitäisi valita eduskuntaa? Kuunnelkaapa tarkka. Kyllästyttääkö poliittinen peli ja erinäinen suhmurointi? Poliitikkoa kiinnostaa lähinnä puolueen menestys ja vastapuolen solvaaminen, mutta hallitus tai oppositio paikan napsa tästä tilanne jälleen siistyy ja sama lamaannuksen aalto valtaa mielen. Vähän äänestysaktiivisuus ei ole mikään ihme, kun puoluekoriorjat, nuo suloiset puudelit, juoksevat johtajien ja etujärjestöjen tahdissa. Minä en ole heidän orja, vaan minä ajattelen itse ja seuraan tarkoin koko julkista keskustelua, ihmisiä ja ajatuksia Suomessa. Veeti Salo kehittää Suomesta ekologisen valtion, mikä kehittää rohkeasti talouttaan vihreän suuntaan. Vähäisten säästöjen toivossa ei leikata heikolta. Vientituotteena ovat uusiutuvan energian ratkaisut ja kasvava työn automatisaatio vähentää myös huoltosuhteeseen liittyviä ongelmia.
Minä katson tulevaisuuteen ratkaisukeskeisesti. Eduskunnassa ei ole ollut 18-vuotiaita kansanedustajia, mutta nyt on aika sitoutumattoman nuoren miehen. Loppu hömpötteille. Näin on, siitä lähtee. Sitten on kukaan poliittinen esikuvasi, Paavo Väyrynen, ihan oikeasti. Mä oon oikeasti fanittanut Väyrystä. Mä oon lukenut jopa hänen kirjojaan muutaman tai yhden itse asiassa. Väyrynen on kova äijä, siis jatka vaan porskuttaa 3,5 vuoden sisään. Ei moni pysty tällaiseen. En mä oo Väyrysen kanssa välttämättä samaa mieltä, mutta itse asiassa ollaan monesta asiasta kyllä loppujen lopuksi samaa mieltäkin. Mutta siis hänellä on asennetta, sillä on munaa. Kuunnelkaa, perustele tämä. Paavon omapäinen ja vankkumaton linja on innoittanut minua politiikkaan. Sisukkuus ja pahennuksen aiheuttaminen kateellisissa on hekumallista. Paavo ei luovuta koskaan. Jos vihreä liike omaksuisi Paavon asenteen, ilmastonmuutos olisi jo ratkaistu. Kyllä, lisää Paavoja eduskuntaa. Et ei vaan lopu hommat. Kaikki vittuilee ja Paavo on niinku käsittämättömän kova luu. Se vaan jatkaa ja tekee uuden projektia, ei se niinku mitään välitä. Mikä on se ruokale, jota laitat, kun haluat esitellä taitoasi? Nämä seuraavat 3 menee Yle-kioskin koneeseen. Kotimaisista härkäpavuista erinäisiin juhlatarkoituksiin tehtävä noin 10 litran annos falafeleja. Taikina tehdään saunavadissa. Tarjoillaan muussia, puolukkahillon sekä kaalin kanssa ruisleipää kylkeen. Näin on. Hyviä fennovegaanisia ruokia. Mikä on oudon fakta, jonka tiedät? No, mulle ei nyt tullut mieleen. Mä yöllä tossa, tai itse asiassa aamun puoltahan se oli, niin lueskelin ja kuuntelin tätä Velttoa. Tää nyt tuli mieleen, niin entinen perussuomalaisten kansanedustaja Veltto Virtanen on tehnyt elämässä useita loistavia rocklevyjä ja lisäksi hän toimi 1900-luvulla yhden kauden kansanedustajana itse Pentti Linkolankin osaltaan perustamassa ekologisessa puolueessa. On ihan hyvä fakta. Ja mitä pelkäät? No, tää on nyt aika subjektiivinen kysymys ja mä luulen, että kaikilla on se yksi vastaus tähän kysymykseen, mutta kukaan ei halua sanoa sitä, koska kaikki esittää. Ja kyllä mä sanon, että nämä on mun niinku reaalielämän peloista varmasti ihan isoja kysymyksiä. Eli 204 kasvimaani, olen muuten tekemäni sukututkimuksen perusteella 7. polven viljelijä, huonoa satoa ja surkea marja- ja sienivuotta. Halla ja tukala hellekesä ovat ihmislain ikiaikaisia vihollisia. Kyllä, siis molemmista, molemmista on saanut kärsiä hallasta ja viime vuoden hellekisästä, että kasvihuoneessakin oli niin turkkasen kuuma, ei siellä kasvanut oikein hommat. Valitettava fakta. Joo, nämä on oikeasti mulle isoja kysymyksiä. Nytkin kauhean kasviressi päällä, kun on vasta vähän laitettu tulille kasveja. Ja syksyllä sitten aina hirveä hallan pelkoja, keväällä hallan pelkoja, kesällä kuivuuden pelkoja, sieni satoja, marjasatoja, jos sen nyt kerää tarpeeksi, voi hyvä Jeesuksen helvetti, kun nämä on vaikeita asioita. Mä lukio ykkösellä, meillä oli lokakuu ja oli kemia ykkönen, pakollinen kemian kurssi, vitosella läpi. Siellä olin ja olin väsynyt niin kuin aina koulussa. Ja oli lokakuu varmaan yli puolen väli, oli pirun kuiva syksy ollut, ei ollut satanut vettä ja sieni ei ollut tullut siihen mennessä. Mä mietin siinä väsyneenä, ja, että ei oo tullut sieniä. Ja se oli niin kauheeta väsyneenä jossain kemian tunnilla. Ja sitten sieniäkään ei oo tullut. Ja lokakuu. Ja kun 4 pääsee, niin on jo pimeä. Niin eihän siinä enää ehdi sieneen, vaikka niitä tulisi, kun on jo pimeetä. Niin aloin poraa siellä tunnilla ihan oikeesti. Sitten kaikki tytöt tuli lohduttaa, että älä veti itke, kyllä niitä sieniä vielä tulee. Että oikeesti spontaani itkuni ihan tosiasiallisesti sienistä. Et jos joku ihmettelee tuota sienimies-kysymystä, miksi minun Facebookin on sienimies, niin onhan sille ihan tosiasiallisia syitä. Mä itse aloin sienestää tuossa 5.-6. luokalla. Vitosella se oli. Meillä oli sellainen alasto-opettaja, joka oli kova sienestää. Ja tässäkin mä oon vähän omilta näkemyksiltäni ja omilta harrastuksiltani kaikkea muuta kuin vanhempani tai mitä tästä perhetaustasta ikinä voisi olettaa edes. Ja sekin oli silleen, että mä vaan kiinnostuin niitä sienistä ja tämä opettaja tietysti tuki mua tässä sienihommassa. Mutta ei mun perhe sienistänyt, ei mulla ollut mitään sienestystä, että mummon kanssa mentiin tuolla korit kilkatelle ja kerättiin rouskoja, oli kivaa. Ei todellakaan. Mä itse innostuin ja netistä opiskelin sieniä. Ja mä joka syksy käyn sienessä ja keväällä käyn korvasienessä. Ja mä oon kaikki kaverit tuolla käyttänyt sienessä. Ja emäntä kuoli, niin aina sienessä oltiin. Ja jos niinku sienimiestä ei voi laittaa tähän vaalinimeksi,
Niin mun mielestä semmoset, niin ne on humpuukkia. Hei, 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 meillä on mennyt vasta 35 minuuttia. Eli nyt on käyty perattu läpi oikeastaan tämmönen lyhykäinen pelastustie Suomen ja maailman ongelmiin. Eli ihan silleen hyvin käytetty 35 minuuttia. Mä oon päässyt vähän tähän poliittiseen tunnelmaan, että päästään tähän 35 kysymyksen ihmeelliseen sarjaan. Eli tässä on nyt nämä mun hyvät vastaukset, mitä mä tuossa hioin. Sen reilu puolisen tuntia. Tai kyllä sinne tunti siis meni. Nyt minä hyväksyn ja tallennan ja siirryn vastaamaan. 34 kysymystä sitten lähtee. Ei muuta kuin lähdetään aloittelemaan.